5 sanaa. Ja mä luettelen ne täältä, niin sitten tarkoitus olisi sanoa, mitä ekana tulee mieleen. Okei. Ootko valmis tämmösen? Kyllä. Raha. Tulee ja menee. Pakollinen paha. Keikkailu. Ei oteta uudestaan. Raha. Roope Ankka. Porvari. Keikkailu. Bänditoiminta. Meidän bändi. Bändi. Parasta maailmassa. Lissa. Lieksa. Hieno kaupunki. Siellä on paikka meikäläisen sydämessä. Pois. Perseillä. Hieno paikka. Kotiseutu. Tulevaisuus. Eteenpäin. Arvotus. Uhkaava. Groves Clan. Groves Clan. Helvetin hyvä bändi. Parhaimmillaan. Kaikki kaikissa. Helvetin kovaa menometaa.